30-vuotiaat siirtyy hyvinvointiliikuntaan. Jep, jep. Niin olikin jo. Mitä tästä? Pikkuhiljaa. Mä kuulostan nimenomaan turkulaiselta, vaikka mä oon asunut siellä nyt 1,5 vuotta. Mä oon alunperin Kotkasta. Mä oon muuttanut Helsinkiin, kun mä olin 17. Turku on siis siinä mielessä aika niinku piinaava mesta, että siellä ei tarvi olla kauhean kauan, se murre tarttuu. Muutenkin on vähän semmonen yökerhomainen fiilis, kun nukkunut 2 tuntia viime yönä. Eikö se niinku vastaa jotain 0,5 humalatilaa? Mä voin niinku vähän niinku olla umpitunnelissa. No, nyt me voidaan testaa se. Pystyykö kännissä treenaamaan? Sitten kun nyt joku klikkaa silleen niin ensimmäisen 20 sekuntia, pois tulee suoraan tohon sille. Mitä helvettiä tästä? Pikku promo! No niin, jo 7 päivää. Kyllä. Lämmittelen tässä. Eikö se niinku, eikö se käy? Mä ajattelin jotain mun perustoiminnallista jumppaa. Siis mä oon tehnyt perussaliohjelmaa viime kesällä. Siinä oli varmaan semmonen, että se fitness ja sit se kisaaminen, niin se on se vähän niinku söi sen tietynlaisen vapauden siitä. Ja sit vähän tuli semmonen, tiedättekö, semmosen pienen lapsen, joka pakko vähän kitistää ja vähän pakko pistää vastaan ja pakko tehdä eri tavalla, niin mä oon sit se. Sit mä aloin tekemään toiminnallista enemmän ja sit mä huomasin, että se on kivaa. Niin, miksei sit tekis sitä, mikä tuntuu kivalta? Semmosta hyvinvointijumppaa. Fiilis pohjalta. Kyllä mä treenaan valitettavasti oikeesti. Mua ajaa enemmän se fiilis. Mä toivoisin, että se olisi enemmän ulkonäkökeskeisesti, niin mä tekisin enemmän. Se ei vaan jostain, ei toimi enää. Ei, mä olen liian vanha. Se on ollut silloin 20 juttu. Ei ole enää 30, kun 30 siirtyy hyvinvointiliikuntaan. Niin. Joo, mutta se on jännä, että miten se, ne kaikki tavoitteet vähän muuttuu just niin kuin iän myötä. Tai mitkä asiat on niin kuin ikään kuin tärkeitä, kun tulee enemmän ikää. Niin se on ainakin semmoinen, mitä on huomannut, että mitä tapahtuu. En mä ihan välttämättä näytä edelleen. Vähemmän mä teen kyllä hommia kuin joskus. Mä en tiedä, onko se hyvä vai onko se huono asia. Siihen mä en saa vielä ottaa kantaa. Mun tavoite on tällä hetkellä se, että olisi hyvä fiilis aina, kun sä meet sinne treenaamaan. Et ei olisi niinku sellaista, ei olisi semmoista kuin pakonomainen tekeminen. On ihan kiva, jos varkut menee jalkaa ja muuta. Mutta sieltä se tulee sitten taas enemmän niinku, kyllä noista elämäntavoista, ruokailutottumuksista kuin siitä treenistä. Et se treeni on sitten sitä oikeasti hyvää fiilistä ja itsensä voittamista sitä enemmän. Mitään muuta? Oh, kyllä on ihanaa, kun mä oon kuulata. Että kun imartelee. Ai ai. Kyllä mä katoin ihan lonkan vedän, että siis kun on tuolla toiminnallisen puolelle käynyt, tuolla TFL reenaamassa nyt, niin sinne menee aina vähän silleen, että miettii, että okei, mikä painotus voisi olla. Onko alakerta, onko koko kroppa. Ja no välillä on tietysti ihan puhtaasti jotain tasosykkeistä ja muuta aerobiseen puoleen, mutta aika paljon siinä yhdistyy siinä reenaamisessa se lihaskunto ja sitten se aerobinen tekeminen. Et se on se toiminnallisen hyöty just, kun se on niin monipuolista, että se haastaa kroppaa paljon tehokkaammin. Elämän tilanne aina pitäisi vähän suhteuttaa siihen tekemiseen. Että jos sä niinku hirveä tahti töissä, niin sä et voi sitten treenaa vaan niinku siinä niinku kahta kauhemmin, koska se lisää sen kehon stressiä. Sit sä oot niinku ihan tiltisko. Mut sitähän ei taju siinä hetkessä, vaan senhän tajuta sen jälkeen ja sit voi olla jo vähän liian myöhäistä. Jengi on ihan niinku palikoina tuolta ja sanoo alle 30. Jep jep. Niin olikin jo. Niin jo. Nyt aivan riskillä. Painavin. Tää oli siis täydellinen. Kato nyt. Joo, täällä me tehdään toi, sit kelkka. On kaikkea. Mä oon hyödyntä kaiken.
Nyt meillä on luvasta meidän kiertoreeni. Koko, käydään koko kroppaa, mutta tehdään jalkoin enemmän. Silleen, että saadaan niinku syke oikeasti ylös. Ja tehdään niin, että kaikki liikkeet putkee, sit breikki ja sama setki. Jospa sitten, mä otan kuule tän renkaan tässä, että älä yhtään nojaile sen perseeskoon. Joko vaan siin nojaile. Mä lähden nyt hommiin. Haluatko tehdä? Se on ehkä yleiset tekosyöt. Ei ole aikaa reenata. Niin tommonenkin reeni, niin puoli tuntia kokonaiskestoltaan. Jos haluat sen puoli tuntia, se menee puolesta tunnissa. Niin, sit sulla on seuraava 8 tuntia, niin tehostunut aineenvaihdunta. Mä teen yleensä silleen, että joko tuota, niin yhtä patteria 4 kertaa, tai sitten jaan silleen, että jaan ylä- ja alakerran erikseen. Ja molempiin 4. Se on aika kova. Viimeksi tarpeeksi tehtiin se. Niin mun näin pienen ihmisen siis kulutus oli siis semmoisessa reenissä, että oli 4 niin kuin 2 eri patteria, 4 liiket. Toisessa jalat, toisessa yläkerta, niin 900 kaloria. Sit saatte siihen jälkipuolten päälle joku 400. Niin aika kovat lukemat. Et siinä pitää kyllä paukuttaa aika ylhäällä niissä sykkeissä. Sitten se just, että sehän ei ota huomioon sitä lihastyötä, mikä tulee siihen päälle. Aerobissahan sulle ei tule sitä siihen. Ja se on kova. Mulla on siis sellainen olo, puhun nyt täysin itsestäni, että tää on niinku mulle tehokkaampaa treenaamista kuin salilla treenaaminen usein oli. Mun tehokkaammat salireenit on jalat. Mut se on sit sitä, että sä et kyllä voi tehdä niille jaloille yhtään mitään 3 päivää. Niin miksi mä tekisin sitä nyt, kun ei ole mitään kisoja, niin tää on paljon kivempaa. Voi jauhaa alkulämmittelyssä paskaa. Niin vai, ihan loistavaa, aivan loistavaa. Sit sä voit vielä jäädä silleen ainakin 1,5 tunniksi jauhaa vähän lisää shaisee se reenin jälkeen. Reeni 1,5 tuntia, niin hyvin jää, kato 1,5 tuntia alkuun. Vähän semmoista keppijumppaa ja somekuvat. Somekuvat tulee sit lopuksi. Se on ihan semmonen must juttu, mä en sanon kaikille, jotka ottaa kuvia alukset. Äkää nyt niitä ottako. Tämä on vasta reenin lopussa. Näyttääkin siltä, että olisi tehnyt jotain. Pieni hiki. Ei näy kuin musta paita. Thank God. Teknistä. Koska siis mulla on tää lastin. Tää on hyvä tää paita. Tässä ei siis tunne yhtään sitä hikeä. Normaalisti sä oot just liimattu tässä kohtaa jo. Mulla on oikeasti hiki, vaikka mun naama ei vuoda. Nyt tää tulla lähemmä. Mutta nyt mä tunnen se valut. Mä oon niin naisellinen, kun mä en hikoile silleen lätäköit. Toi reeni oli tossa. Oli silleen... No, nyt oli, tehtiin 2 kierrosta, niin normaalisti mä tekisin 4. Mut kyllä tossa niinku, jos on vähän aikaa, niin toikin riittää.
Sit se olisi varmaan se 25 minuuttia lämmittelyineen, kaikki ne setteineen ja säätöineen. Tuo yksi kierros oli 4-6 minuuttia noin. Joo. Niin, kyllä siinä niin kuin ehtii. Siihen joku 4 minuuttia ottaa, että sykkeet laskee vähän, riippuu tietysti kunnosta. Mut ihan hyvä reeni. Kyllä tos hiki tuli tostakin. Mä puen vähän lisää, niin näyttää siltä, että mä oon tehnyt vähän enemmän, kun mä hikoilen kohta lisää. Mä en oo tehnyt valmennuksiakin. Valmennuksia tonne nettiin ja... Mä olin jotenkin tosi silleen aluksi, että en mä lähde siihen ollenkaan, mutta sitten mä tajusin, että se, että sitä kysyntää on niin paljon, että mä en niin kuin vaan yksinkertaisesti pysty olemaan paikalla niin kuin kaikille ihmisille. Ja sitten jotenkin kun sitä kysyttiin, niin mä ajattelin, että okei, mä teen sellaisen. Ja sitten, no, mä haluaisin aika selkeänä pitää sen, että niin kuin minkälainen valmentaja mä oon. Että mä en ole niin kuin fitnessvalmentaja tai tämmönen, vaan niin kuin pikemminkin just perustan kaiken tekemisen hyvinvointiin. Ja siihen, että liikkuminen on kivaa ja myös sit se syöminen kanssa. Et joo, et voit noudattaa ruokavalioa tai olla noudattamatta ruokavalioa, mutta se, että ikään kuin niinku ajatuksena, että jokainen löytäisi semmoset niinku toimivat tavat, joita ne pystyisi niinku arjessa toteuttaa koko ajan. Et ei olla kiinni semmosissa niinku vaikka treenikalentereissa tai Excel-taulukoissa on määrätty kaikki ruuat, vaan totta kai osalla se vaatii sen pohjatyön siihen, mutta sit jokaisen pitäisi päästä pois silleen, että sä oot oppinut ne asiat itse, jolloin sä oot sisäistänyt ne, jolloin sä osaat toimia myös. Etkä sä oot pulasti, että sä jossain ulkomailla sä oot, että mitä mä ostan tai syön, voiko mä syödä tota. Että se on just huvittavia, että sit tulee niinku valmentajille, laitetaan viesti jostain ulkomailla tai ruokakaupasta. Kuvaa jostain ruuasta, että voiko sä syödä. Niin siinä on niinku ehkä se, mitä mä en halua ihmisille opettaa. No siis, mä tiedän useimmiten jengi lähtee semmoseen, että pitää suorittaa jotenkin satapinnallisesti, tai sit ei ollenkaan. Joka kuulostaa niinku mun mielestä enemmänkin niinku urheilija. Siis sä oot kilpaurheilija silloin. Et on niinku, jengillä on lomi, ollaan kipeänä ja tulee breikkejä ja that's it, se on osa elämää. Elämä muuttuu koko ajan ja emme voida niinku odottaa iteltämme koko ajan sit taas samaa suoritusta salilla tai reeneissä tai sen syömisten kanssa. Joskus on vaan pakko hakea jostain ulkoa ruokaa, et se on ok. Et jotenkin mennään semmoseen hulluuteen vähän niinku. Et jotenkin maalaisjärjellä päästään aika pitkälle ja sit se, että tiedetään ikään kuin semmoset peruspilarit, mitä itse pitää myös arvostaa ja haluta, jotta se sitten toteutuu käytännössä. Ja sitä kautta sitten ne tulokset on myös semmoisia, että sun ei tarvi niinku stressata siitä aiheesta tai ajatella sitä koko ajan. Tai että just, että no onko mä tehnyt tarpeeksi jotain treeniä tai onko mä syönyt nyt väärin. Tuohon menee niinku jengi niinku energiaa ja stressiä hirveästi. Niin sen kun saan semmoiseksi toimivaksi ja fiksuksi, niin se vaan tulee mukana. Se on osa elämää. Joskus sitten rajusti. Oh, totta kai, munhan pitää aina kans läikyttää välillä yli. Sitten se tietää mistä puhuu. ihan tyhmä se olisi sanoa, että kyllä minä tiedän, jos ei oikeasti tiedä. Mutta aika paljon käynyt läpi sen niinku kilpaurheilun kautta kaiken näköistä, mitä dietit, mitä niistä seuraa ja muuta. Ja vaikka sen asiat tekisikin oikein, niin ne vaatii hyvin paljon myös tiettyä niinku semmoista henkistä kypsyyttä. Et se unohtuu aika monelta tossa tekemisessä. Erityisesti just niinku, kun puhutaan puhtaasti dieteistä. Ei ota huomioon sitä, otetaan vaan huomioon se mitä se vaatii ja miten sinne mennään, mutta sit se unohtuu niinku se koko homma sit siihen. Niin sen takia sieltä tulee niinku hirveästi kaikki syömishäiriöitä ja muuta. Et kun ei kuitenkaan olla niinku ihan valmiita, ei oikein tiedetä mihin lähdetään. Mä oon saanut tosi paljon niitä viestejä ja meilejä nuorilta tytöiltä, joilla on ongelmia oikeasti niinku kilppareissa, on ongelmia just syömishäiriöitä, on anoreksiaa, on bulimiaa. Ja sitten vähemmän tunnettu PED, joka on siis tämmönen disordering, mikä se englanninkielinen nimi on, PED on siis se, niin se on siis tämmönen tunnesyöminen. Niin sitä on ollut paljon ja sitä ei havaita, koska se ei näy painossa. Sen tietää vain jokainen itse. Että siinähän niinku
ihminen saattaa hallita hyvin tarkasti omaa elämäänsä ja treenaa normaalisesti, näyttää ulospäin normaalilta. Mutta sitten kun niinku henkinen kantti romahtaa, niin sitten syödään vaikka pellinen jotain muffinsia. Näitä on niinku ihan hirveästi. Ja se, että jos haluaa välttyä syömishäiriöiltä tai on minkäännäköistä epäilystä, että voi taipua niihin, niin sitten ei kyllä kannata ikinä dietata. Se ei ole leikin asia. Ja ehkä sitten fitnesslajeissakin se, että sinne on helppo ikään kuin myös sellaisten piiloutua, joilla on joku ongelma, syömisongelma tai muu vastaava, niin sekin on aika hälyttävää. Koska se ei ole se lajin idea myöskään. Se ei sulle tuo koskaan, niin kuin, jos sä lähdet hakemaan itsevarmuutta tai parempaa oloa, niin ei se sitä kautta tule. Ne on ihan muut juttuja. Se on kilpaurheilua. Se tulee enemmän sua kuluttamaan. Se tulee koettelemaan sua niin kuin enemmän kuin se, että se sulle antaisi tarjottimella jotain. Et ne asiat on ihan niin kuin muualta lähtöisiä, sisäsyntyisiä asioita ja semmoinen omia henkisiä matkoja. Se, mikä on mulle tosi tärkeää, on se, että jos mä voin auttaa esimerkiksi just nuoria, jotka tulee niin paljon, nimenomaan nuoria, siihen, että on niinku itsetunnonkaan ongelmia, on niinku, paljon niinku kiusaamista ja tällaista, niin niistä lähestytään niinku tosi paljon. Ja siinäkin just itsellä on semmoinen tietynlainen vastuu siinä somessakin, että niinku, minkälainen on ok. Ja sitten siinä tulee välillä se ristiriita just, että tietää, että mitä osa seuraajista haluaa, ja sitten sä oot itse vähän silleen, että voiko sä ikään kuin antaa sitä heille, koska sitten sulla tulee vähän semmoinen niin kuin fiilis, että mulla on noita nuoria tyttöjä, että onko tämä niin kuin ok. Et se on vähän aina sit sitä, että joku tykkää ja joku ei. Et sä et voi koskaan miellyttää kaikkia ja erityisesti somessa se korostuu. Et nuorilla se lokerointi on vaan vahvistunut koko ajan ja se on kasvanut, koska ei meillä ollut siinä iässä niin kuin tollasta. Mä leikin barbeilla oikeesti vielä niin kuin joskus kuudennelle. Toissa kesänä. Repuussa vielä. Se oli ihan ok, että se kantaa sitä mustaa jätessäkin, joka on täynnä barbeja ja huonekaluja. Jengi katsoi sitä nyt, jos sä tekisit sen, että kohta on ihan sekasi. Että mitä myös, tai tarkemmin ehkä jotenkin silleen, että mitä haluaa sitten vielä tuoda itse somessa ja kanavissaan esiin, että jotenkin voisi helpottaa niiden oloa. Monta puolta. Hienoja kuvia, mutta sitten niin, myös arvo. Niin, myös, just vähän sitä. Vähän tässä reenissäkin, että niin. Alkuun myös lähtee ihan paskajaahnaksi, mutta... Sitten se on kato munkaan. Että siis... Mutta sitten tuo on ihan hyvä reeni sieltä. Kyllä mä katon reenaa pystyyn. Sitten se on vähän semmoinen juttu, että joko mä höpötän, tai sitten mä syön, nukun tai treenaan. Että aina kun mä lähden niin kuin näihin actioneihin, niin sit mä kyllä teen ne. Että... Puhutaan paskaa, niin sitten muuten puhuu. Joo, mutta esimerkiksi jos mä syön, niin mä en pysty puhumaan. Pääskö syyä välillä? Joo. Nyt melkein vois. Nyt vois kyllä syödä. Kiitos. On muuten nälkä, kiitos.